6 minuuttia vielä jäljellä tätä toista alkuerää. Juha Vilo vietetään aika helposti. Tero Saari siinä kakkosena tällä hetkellä joutui tekemään kyllä hartiavoimi töitä, että sai vihdoin itsensä tuonne kakkospaikalle ilman, että siinä koko ajan joku takana tulossa ohi. Nyt siinä on sitten Tero Saarella mahdollisuus lähteä ajamaan Juha Viloa edestä kiinni. Pikkuhiljaa sekunnin sadasosa, kymmenesosa kerrallaan. Kolmantena Joonas Nistinen sen sijaan haluaa sitten päästä Tero Saareen päänahkaan käsiksi. Siellä on nimittäin Tero Saarella autossa numero 1, koska hän on viime kauden mestari. Ja Nitsisellä 2, koska hän oli toisena viime vuonna. Ja kattokaa, Nissinen sanoi mulle aikaisemmin tuolla varikolla, kun mä sanoin, että kun sä heität sitä sateella niin hyvin vastaheitolla sitä autoa, niin hän sanoi, että ei hän heitä vastaheitolla. Älä valehtele, kun just tähtöön nähtiin, että heität. Nyt meillä on sitten kaksi mielenkiintoa tässä. Ensimmäinen on se, että saako Saari ajettua Vilon kiinni, saako Nissinen ajettua Saaren kiinni. Jos mun pitäisi veikata, niin mä veikkaan, että ennemmin Nissinen saa Saaren kiinni, kun Saari saa Juha Vilon kiinni, mutta hän ei voida vielä sitä tietää. Katsotaan loppuun, meillä on kuitenkin 4 minuuttia aikaa vielä. Neljännestä. 5, 6, 7, 8, 9 sijasta käydään kovaa kamppailua. Siellä on aika nättiä letkaa takana. Varsinkin 7 ja 8 sija on semmoinen, että siellä mennään vaihtamaan aina välillä tuota sijoitusta. Samoin 5 ja 6 sija on sellainen, että siellä saattaa vielä tapahtua. Kolme minuuttia plus yksi kierros tätä toista alkuerää. Tosin tämä maalintulojärjestys ihan varmasti sopii Juha Vilolle. Hän tulee ykkösenä maaliin, jos mennään tässä järjestyksessä. Tero Saarelle kakkospaikka todella hyvä. Ja voisin kuvata, että Joonas Nissinen varsinkin on tyytyväinen tähän sijaan. Antti Kataja on ehkä ensimmäinen kaveri, ketä vähän harmittaa. Hän kuitenkin lähti kolmantena ja on nyt pudonnut jo tuonne viidenneksi. Onko se Aleksi Saloharju, joka on eri mieltä tästä mun maalintulojärjestyksestä? Alkaako hän ajamaan pikkuhiljaa Nissistä kiinni? Siellä käy Tero Saaren käsi kaasarissa säätämässä jotain.
Samalla kun me näemme, että Aleksi Saloharju on todellakin Joonas Nississä ajamassa kiinni. Kaksi kierrosta ajetaan vielä. Juha Vilo, Tero Saari, Joonas Nissinen, Aleksi Saloharju, Miska Koivulammi, Antti Kataja, Niko Saksman, Vesa Salminen, Alexander Blomqvist, Aimo Niemi, siinä 10 kärki. Juha Vilo lähtee viimeiselle kierrokselle, siellä kyltti Last Lap odottaa häntä. Helpon näköisesti Juha Vilo tulee tämänkin erän viemään. Samoin Tero Saari. Alkuvaikeuksien jälkeen kakkospaikan saa pidettyä kyllä. Kolmannesta paikasta voidaan vielä käydä kamppailua, niin mitä katsokaa. Nissinen, Saloharju, Koivulammi, kolmen nippu siinä. Koivulammi on ollut aikaisemmin aika hyvin mukana näissä peleissä. Kolmas sija ei ole kiveen hakattu vielä kenelläkään. Koivulammi todella lähellä Nissistä. Saloharju vielä lähempänä. Nyt lähtee Saloharju hakemaan Nissisestä ohi. Lähteekö? Olisiko tässä se kohta, missä pitäisi se tehdä? Kyllähän sen tekeekin. Ottaa sinne sisälle. Jääkö ovi auki? Pääseekö Koivulammi samasta ovesta? Ei pääse. Nissinen joutuu antautumaan. Eikä mitään. Nissinen tulee sieltä vikassa mutkassa sisälle. Ja nyt tulee sitten ihan viimeisten metrien kamppailu, mutta niin vaan käy, että Aleksi Saloharju ottaa sieltä sen kolmospaikan ja Joonas Nissinen pudotetaan sitten neljänneksi ja sitten korkeammalla matematiikalla lopulta lasketaan, että mikä on se lähtöjärjestys sitten finaali ja joltakin jää nyt sitten vielä työnnä jää tuohon lähtöviivalle auto vielä muutama metri, vielä vaan näin tuli lähtö. Ai. Toivottavasti siellä keltaiset heiluivat, jotta kaikki näkivät. Ja näin tuli lähtö ihan yli. Autolla numero 88, Aimo Niemi. Siinä on ilmeisesti kaikki oli ajateltu sitä, että kunhan pääsee viivan yli. Ja todellakin juuri pääsi.